Me kaipuukoon. Te olette niin kaunis. Saanko suudella teitä? Lopeta nyt saatana. Mä haluun, niin mä haluun. Ei, kun naista noin kohdella, Teukka, kun hellästy, hellästy näin. Mutta nytkin. Ei naisia tällä tavalla kohdella, vaan naiselle pitää olla hellä, ei väkisin, Teukka, ei väkisin, vaan näin, ja vähän pusutellaan, noin ja näin. Teukka, Teukka, innostu. Teukka, näin. Näin.